No niin, mitä sä halusit, että mä vien täältä? Selvä, mä lappaan ton lavan täyteen tavaraa. Selvä, mä lappaan ton lavan täyteen tavaraa. Mä haen sen ponin sitten ihan pian. Täällähän on kasa lahjoja. Varmasti jotain kallista. Viedäänpäs nämä. Olisi varmaan kannattanut lukita varustehuoneen ovi. Näin. Nyt sitten vielä toi traileri, niin saadaan se poni. Tules pikkuponi, niin mennään. Tule nyt poni, ennen kuin jotkut varashälyttimet soi. Tule. Mitä ihmettä? Varas! Äkkiä! Noniin, sinne meni kaikki lahjat ja varusteet. Ei onneksi kerennyt ottaa hubbea. Mut mitä? Tosi ovella varas. Jätti hattunsa tänne. Huppe, eiköhän mennä tarhaan. Sitten soitetaan poliisit. No niin, mitä te nyt halusitte tilata? Mulle ainakin pala omenapiirakkaa. Mä voin ottaa ihan peruskaakaon. Mulla on kyllä hirveä nälkä. No, mä otan vohvelin. Olkaas hyvä. Mä oon minä pahoillani, että sä joudut nyt syödä tollasesta lautaselta, kun matalat lautaset loppu. Pitäis tiskata. Missä kaikki lahjat on? Mikä hätänä toimi? Lahjat vietiin pois. Joo, täällä kävi viime yönä varkaita. Se yritti viedä hupsun. Mä sain kyllä hupsun sitten siltä varkaalta, mutta se vei satulahuoneesta, tuolta missä on vesivahinko, niin sieltä satulahuoneesta varusteita, mutta siltä jäi tää hattu. Jännää! Vähänkö jännittävää. Toivottavasti se varas saadaan pian kiinni. Hei, mulla on idea. Sit kun on syöty, niin lähdetäänkö ratsastamaan kaikki? Juu, kyllä se ainakin mulle sopii. Hei, mähän voisin muuten ridaa tänään sillä Viivin hepalla. Mut eiks Viivi pyytänyt Jeminaa? Ai niin, pyyskin. Pitäis meidän odottaa Jeminaa, se varmaan tulee kohta. No tietenkin. Hei tyypit. Mä sain kuulla, että tallilta oli vähän varastettu tavaroita viime yönä. Jep, niin oli. Mun äiti vielä oli silleen, no ei sieltä nyt varmaan varasteta mitään. Jaha, no mutta lähdetään ratsastamaan. Mut huomenna sit maastoilee, eiks niin? Joo, mä en malta oottaa. Oh my god, mä en kestä, muun on niin kiva heppa. Hyvät sulle, mulla ei ole omaa hevosta. Anne käski mun mennä pinnillä. No mä menen huomenna Sintulla maastossa, jonka takia mä en voi nyt mennä estetunteja Sintulla. Mä menen Felixillä ja mä tuun niin tippumaan. Aleksi, laittaisit sen puhelimen joskus pois, edes hevosen selässä. Juu. Onks Alex teistäkin vähän outo? Hei Elina, et sä voi haukkuu. Ei niinku outo, vaan niinku tällä hetkellä vähän semmonen erilainen, mitä normaalisti. No en mä ainakaan huomaa mitä eroa. Aletaan nyt hyppimään. Hieno muun, rohkea poika. Miten Viivi pystyy hypätä koulusatulalla? Vitsi. Jes, se puhelu. Aleksi, älä pidä puhelinta äänellisellä, Felix säikähti. No sori, mä odotin puhelua. Ehkä ei sattunut Minea. No ei. Sori, mun on pakko vastaa, mä menen ulos kentältä. Moi, onnistuiko se sun juttu? Okei, hieno juttu.
Mikä puhelu on Aleksille niin tärkeä, että se keskeyttää ratsastustunnin sen takia? Ehkä se oli joku lääkärin soitto. Varmaan.